even. On se siellä. Tossa. Siellä on yksi, toinen on tossa. Siinä. Metri vasemmalla siinä. Kumpi on isompi? Tässä. En mä näe sitä, mutta mä näin mihin se meni. Oliks? Vähän taaksepäin. Siellä. Jossain siellä se on. Siellä. Nyt se meni sinne tuksi. Nyt se on hyvin. Jee. Hyvä. Joo. Toinen on siellä tupsun vieressä. Peremmällä. Vähän jo sinne.